Tervetuloa uuteen jaksoon. Jouni on tuolla, sano Jouni moi. Jouni ei jakso kääntyy ympäri. Pitäisikö näin kertoa, että meillä saatiin uusi kamera? Joo, ei tiedetty mikä objektiivi valitaan, niin otettiin vaan joku. Mennään tälle. No, mihin me mennään tänään? Mitä? Mihin mennään? Mennäänkö me treenaamaan kilpa-autoilla? No ei mennä. Ei no mennään, mutta mä en mene. Oh, joo. Carry emotions, the weight of the ocean. You keep climbing mountains, too blind to see. It's not getting you closer to where you wanna be. Your life, the weight on your shoulders, time to put it down. You fall and you break, you got battles to take on, but you figure it out, yeah. And you fall and you break, you got changes to make now. See the light at the end of the tunnel, it's right there, just look. Moi, terve. Meillä on täällä Keke Roosberg. Meillä on täällä Keke Roosberg paikalla, niin yritetään vähän saada se innostumaan tästä driftingin lajista, ja niin se on kuulemma kova manageri, niin katsotaan, jos me saadaan tähän rahoituspuoli kanssa kuntoon, että sillä on kuulemma suhteet ihan kunnossa. Käydäänkö kysyä Kekeltä vähän kuulumisia? Siellä se on röökin huulassa, mutta nämä vanhan liiton ajiin, niin ne on vähän tommosia niin kovan luokan seppiä. Mites Keke, miten päivä alkanut? Mitäs tässä? Me ollaan oltu täällä yli tunti odottamassa. Joo. Laitettiin verkkoa pystyyn. Mites niin me tossa mietittiin vähän, että jos sä manageriksi lähtisit meille. Että manageriksi. Sulla on suhteet vähän kunnossa. Manageriksi. Joo, on ne vähän päässyt tuossa kylmeneen. Että kyllä tuossa on pari puhelua. Niin. Joo. Ei mitään, mut siistiä, että sä oot innostunut tästä meidän lajista. Ja niin katsotaan, mitä tästä päivä tuo niin tullessa. Joo, kyllä vanhoilla päivillä voi vähän lähteä vielä katsomaan ryöstelua. On se äijä, mut mennäänhän videon pariin. Take a step at a time, baby, I'm with you all the way. So baby, get up, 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 up. No, don't you stay down, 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 down. No, lift yourself up, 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 up. Baby, baby, get up, baby, get up. The brighter you're shining, the darker skies get. You got just what it takes. You're in control here. Don't you forget. You fall and you break. You got battles to take on, but you figure it out, yeah. But you fall and you break. You got changes to make now. See the light at the end of the tunnel. It's right there. Now just look up and follow. Take one step at a time, babe, I'm with you all the way. And baby, get up. No, don't just stay down. And lift yourself up. Baby, baby, get up. Mitä kävi? Hihna irtos. Hihna hajos. Hihna irtos. Hyppäs pois. Mikä fiilis? Auto kipittää aika hyvin, että vasta lämmiteltiin ja se niin kuin lähti vaan siitä, kun paino kaasua, niin etenee. Tiedätkö, etenee. Mutta miten se hihna niinku roikkui siellä vai? No se oli heittänyt se laaturut pois. Elikkä se oli niinku liian tiukalla se. Joo, mä sit vähän löysin sen. No niin, mikä fiilis toisella kuskilla?
Ihan ok. Rupee tulee vauhtiin. Ei tällä ei saanut samaa olas vauhtiin mitä. Mitä lahdessa, mikä se on? Tää on se paulaa. Niin juttu. Ei, mä testasin vasta niinku. Vähän kävi jutalle ehdottomasti, niin kun se älä höpisee noille. Meillä on tämmönen suokumi täällä näin. Otettiin nää varaston uusimmat vanteet. Nää on muuten ne, mitä mä joskus korjasin ihan itse tuolla vuonna. Vai 4 vuotta sitten mä korjasin. Hieno. Diilalla korjas. Kiva aina vähentää kummissa siihen takaisin päälle, kun ei paljon revi. Niin no. Hyppäs kyllä siinä, että se pomppas niinku. Joo, siis näkyy perse, lyö niinku. Joo, ja sen sai niinku käsijarrulla niinku ottaa. Tuntuu, että se niinku liuku. Ja mun piti ottaa käsijarrulla. Tolla mun piti painaa kaasu pohjassa se. Niin tällä meni samaa vauhtia, mutta mä otin sinne niinku pikku nypytystä käsijarrulla. Mut aja, nyt harjoittelet myös sitä, että ajat sillä kässärillä. Joo, paitsi että niinku sitä pitäisi vähän jättää niinku, no vasuri pitää nyt vaan harjoitella ja sitten ottaa paukun kanssa ja. Juu. Ja koita kun ajat, et älä laske sitä tehoaluetta sinne, kun se on kauhean kauankin toskin. Sit sä herätit sen sieltä. Koita se niinku. Mullahan oli se pohjassa koko ajan, mä annoin sen kytkinpotku, et se ei se niinku. Joo, no joo. Se ei ilman paukkuu tee sitä. Elikkä tää moottori on siitä, mulla oli koko ajan kaasu pohjassa. Mut se kestää kerää ne ahdot. Niin, että se jaksaa taas lähteä. Niin, et ei se, nää on semmosia, että nää ei lähde kaasu. Paukku on sit oltava päälle, et se jaksaa mennä. Mut nyt mä kokeilin nimenomaan sitä, että mitä se on ilman paukku. Katsotaan vähän, että mitä on tapahtunut tuolla moottorissa, mutta ei ainuttakaan vikakoodia vielä, että se on positiivista. Miltä se näyttää? Sade yllätty. Hyvät ekstremiä. Ja paljon se on paine? 2,5. Betonivele, betoakseli, joku. Auto ei enää liiku. Ei liiku. Oh no. Tässä on kiva varikulittaa.
Joo. Meni vetäri. Oh. Mä vähän hallin sanoin, että pitää ottaa vetäreet mukaan, että niitä varmaan täällä menee, onko mutta ei varmaan oikein ole vetäreet. Ja teidän nimi oli? Nyt kun olisi hitsauskonen. Sais, siinä ei hietää. 16 varmaan. Tossa on vielä joku ihan hyvän kalu. Miten se meni? Sais, imuroida. Ei riippuu minkä kalu. Aikat imuroita, tulee paljon porukkaa illalla. Pitkä yksi. Joo. Nyt jatko kanssa. Ja pienempi mopo. Ei se olisi... Tää ei olisi kiertävällä katkenut. Tää on vaan niinku... Se on vaan napsahtanut. Clean off. Se on vaan pettänyt tuo materiaali tossa. Ei kerrota kellekään, mä käytin vähän rälläkkä. Voi vittu. Jääkin jälkeen. Aikkalipä. Niin, että ton saisi korjattua, kun sit saisi putken päälle. Vitu, kierrä 8 milin kierrättään kun tonne väliin. Apulaitehihna. Se hyppäs kerran paikalta, laturihihna. Hyppäs paikaltaan ja tota, nyt se sitten katkesi. Siinä on linjauksessa. Laturi on varmaan vähän vielä silleen pinossa, että se ei oikein suora. Mutta muuten se alkaa olla ihan kiva touhu. Yksi vetari meni ja nyt meni apulaitehihna. Mutta nää on ihan hyvä, että nää tulee testipäivillä nää. Vielä tettiin näitä kisossa. Varaa siihen nostaa. Jeps. Ja pyykkipesulle. Yeah.
kerralla. Ja laski kuin hullu saatana. Nää soilun. Siinä hakee ekalla kerralla, kun sä menit sinne perinteis vitosklippiin, niin mä mietin, että mihinkähän tää auto lähtee. Vetari tai kardaani tai joku. Kun pystytkö sit kuvaat noin läheltä? Ei. Pystyn. Ei, no mut ei näy mitään. Näkyy näkyy. Ai. Ei ota. Vetareet rupee menee, kun rupee tulee vääntö, mut paukkuu pitää saada olemassa. Se tulee niin yllä, se on 4 tonnin, 5 tonnin paikka. Kauhean rankka laji. Meidän tulee ne vetarikauppaa. Monta vetoa nyt ajettu? Monta vetoa on ajettu tänään? Toistakymmentä. 7. Edellisen vetarin vaihdon jälkeen. 2. Ei. 3. 3. Mut nyt meni toinen puoli. Että... Nyt on paha. Ei nää vetarit tuu kestää. Mut se, että toi paukku on liian ylhäällä. Se otti niinku niin paljon ylhäällä se. Miltä se kuulosti? Siihen asti, kun tää meni petaripoikki, se on ihan pyrkyä on. Joo, ja pystyi niinku... Ja huomasin, että silvien perässä saa koko ajan kiinni, siellä saa pumppaamaan siinä. Pakkas vaihtaa. Siinä ne nyt on jonossa. Hyvin. Hyvin toimi, vetarit nyt vähän napsu sieltä, mutta moottori toimi hyvin ja Silvia toimi, ei tullut käynnistyshäiriöitä. Ei muuta kuin uutta vetaria. On muuten pikkasen pitävä rengas tää, mikä tää on. Extremen Type S. 265-40-18 on peli. On peli, seuraava. Mä tulin tänne. No niin tulikin. Sanoksi hei katseille? Okei. Okay.